Kerrassaan mainiota keskiviikkoiltaa ja lämpimästi tervetuloa niin Tuben katselijat kuin Elisa Viihteenkin puolella seuraamaan jo historian 5. Studio 6 lähetystä. Tänään otetaan etäyhteys suomalaisten suosimaan lomakohteeseen, nimittäin Teneriffalle, ja siellä langan toisessa päässä meillä on Sasu Salin. Ja muistutetaan tässä vaiheessa, ja ennen kaikkea kiitetään ennakkokysymyksistä, mutta muistutetaan, että tähän lähetykseen pääsee osallistumaan Tuben puolella chattiin kirjoittamalla kysymyksiä Sasulle sekä sitten Twitterin puolella aihetunnisteella Studio 6. Hyvää iltaa, Sasu. Kuuluuko Teneriffalle asti? Kiitos, hyvää iltaa. Kuuluu oikein hyvin. Kiitos, että saan olla mukana. No, Ilona heittää heti katsojakysymyksenä kysyä, että mitä kuuluu, Sasu? No, Sasu, kuuluu oikein hyvää, että tässä on karanteenissa oltu melkein 2 kuukautta ja nyt alkoi täällä vähän niin kuin hellittämään noin karanteenin, miksikä nimellä niitä kutsutaan, aika rajoituksilla. saan vähän ulkoillakin tuossa nyt ja pystyn muutaman kerran treenaamaan. Loistavaa. Hei, edellinen vieras oli Lauri Markkanen tässä ohjelmassa viime keskiviikkona ja hän sai esittää kysymyksen. Hän muun muassa sanoi, että olet hauska kaveri, mutta tietämättä kuka tämän viikon vieras oli, niin esitti kysymyksen, että miten karanteeni on vaikuttanut unirytmiisi? No, unirytmi on aika lailla kyllä pysynyt samana, että vaikka tuossa on nyt tullut uutta elämää perheeseen, että tytär syntyi tuossa, niin aika hyvin on saanut nukkua. Et ihan pari kertaa tulee herättyä siinä yön aikana ehkä, mutta sanotaan, että kun ei pysty imettämään, niin se vastuu on ehkä vähän enemmän edellä. Että vaipan vaihto saattaa olla se, mikä vähän niin sitten vie omia yöunia siinä. Ja lämpimät onnittelut lähtee myös täällä totutusti. Susiengihän on muistanut aina perheen lisäyksestä ja täältä lähtee tällainen hieno paita postilla. Tosiaan onnittelut, mitkä se on päällimmäiset fiilikset isyydestä? No, hyvät ja hauska yhteensattuma. Mä oon siis nimennyt meidän tyttäressä Sassuli Junioriksi. Niin kuin mietinkin, miten te tiesitte. Mutta siis oikein mukavaa ollut ja kyllä niin kuin sitä odotettiin pitkään ja oli kyllä yhtä iloa, kun syntyi ja nyt ensimmäinen kuukausi. Itse asiassa tänään kuukauden verran täytyy tossakin. On ollut kyllä kivaa ja kaikki on mennyt hyvin. No, miten se vaivanvaihto luonnistuu? Kyllä se aika hyvin menee, että jossain noita luonnehdin, että se on semmoinen pit stop, että nopeasti puhtaaksi pylly ja siitä niin sitten kaikki nippelit tuonne noin ja vaippa onkin päälle. Ja yksi varmasti se, että korona-aikaa sielläkin eletään, niin onko sillä ollut joku suurikin merkitys nyt, kun olet tullut isäksi sinä aikana, että ehkä saanut olla vähän enemmän kotona ja tutustua siihen tyttäreen? No joo, siis ehdottomasti. Että just katsottiin, että olisi ollut aika monta pelireissua siinä, jos olisi kausi päällä. Että se katsottiin, että lasketun ajan kohdalla oli kotipeli, että sitten olisi päässyt ehkä puoliajalla niin kuin synnytykseenkin mukaan, mutta onneksi ei tarvinnut miettiä sitä, että pitääkö lähteä hikisenä sinne, että pääsin mukaan synnytykseen ja nyt saan olla siinä, niin kaikki on mennyt siinä puolella hyvin. No, arvaa, mikä tuolla chatin puolella tällä hetkellä puhuttaa katsoja kaikista eniten. Miten Sasu on pysynyt noin komeena koko karanteenia? No, aika lähellä, nimittäin nuo viikset puhuttaa tällä hetkellä aika paljon ja varmasti moni myös ihmettelee, että sellaiset kasvaa, mutta onko nuo koronaviikset ja missä välissä tuollaiset on ehtinyt kasvattaa? No, ehtinyt siis. Kyllä tämä 8 viikon kovan työn tuskan takana on ollut kasvattaminen tässä. Että yritän parhaani, mutta ei ne kyllä pidemmäksi tässä mene. Just katoin, että menee just niin kuin hampaiden ja huulen väliin, että saa vähän niin kuin nyittyä. Että se on ihan kiva tutus, mutta kutittaa ärsyttävästi välillä. Ja nyt kun katson tuota kuvaa, niin taitaa parturitkin olla kiinni siellä Espanjassa. No, toistaiseksi. Mä luulin jo itse, että mä kaljuun tuossa aika nyt, mutta mulla oli ainakin jotain kasvaa. Ja nyt mä ajattelin vähän niin kuin, että kasvatetaan nyt sen verran, että voi sitten joskus sitten leikkaa nämä kaikki ja unohtaa sitten hiusten kasvattamisen sen jälkeen. No, hei, tiedetään, että siellä Espanjassa ehkä korona osunut vähän kovemmin kuin monessa muussa paikasta. Millaista se arki on siellä ollut, kun olet päässyt vierestä seuraamaan? No joo, siis siihen alkuun niin oli pientä epätietoisuutta
vähän kaikilla. Ja täälläkin kävi perus, että ruvettiin hamstraamaan vähän vessapaperi ja kaiken näköistä niin kuin vettä ja ruokaakin. Ja sitten siinä oli sellainen pieni vaihe, ettei niin kuin ehkä ihan kaikki elintarvikkeet ollutkaan kaupassa, mutta se palautui kyllä normaaliksi aika nopeasti. Mutta sitten kun karanteeni alkoi, niin kuitenkin niin kuin ihmiset pysyivät kotona ja kaikki meni siipuun hyvin, mutta kyllä se niin kuin ollut jossain määrin jopa vähän niin kuin vaikeaa, kun ei tosiaan sitä aikamäärä tiennyt, että kauan joudutaan olemaan, ja nyt kun 2 kuukautta on mennyt taas eteenpäin ihmiset on vähän päässyt jo ulkoilleen, niin on ollut kyllä niin kuin huojentuneita ihmisiä ja kiva huomata, että ihmiset kyllä käyttää nyt hyväksi senkin ajan, että pääsee tuonne ulos, mutta kuitenkin pitää vähän ehkä muistuttaa kanssa, että pitää olla silti varovainen. Niin mikä se tilanne tällä hetkellä on? Onko siellä jotain rajoituksia, että kuinka paljon saa olla ulkona vai mikä on tilanne? Joo, siis reilu viikko sitten sanottiin, että perheet, jos on lapsia, alle 14-vuotiaita, niin pääsee ulkoilemaan tunnin päivässä. Ja sitä me päästiin käyttämään onneksi hyödyksi. Tosiaan oli vain toinen vanhemmista, että joutui toinen aina jäämään kotiin, mutta nyt viime lauantaina niin tuli tiedotus, että kello 6-10 aamulla ja kello 2-11 pääsee ihmiset tekemään urheilua ulos. Et kaikki noin tommoset urheilupaikat on kyllä vielä kiinni, mutta pääsee kävelemään, juoksee, mitä ikinä tykkääkin, pyöräilee. Ja nyt maanantaista lähtien alkoi, että ammattiurheilijat pääsee treenaamaan henkkohtjuttuja. Eli esim. Me päästäisiin nyt hallille, vaikka heittelee, mutta yksi kerrallaan, niin meillä toistaiseksi valmentaja sanoi, että ei vielä tiedä sitä, että me ehkä tehdään kaikki testit tässä, että katsotaan, että kaikki on terveitä varmasti, ja ensi maanantaina meillä alkaa luultavasti nyt sitten, että ollaan hallillakin. No Instagramin puolella tänään laitoit päivitystä, siellä speedot jalassa, hiekka rannalla, kirmasit. Millaista harjoittelua viime aikoina sinulla on ollut? No joo, just siihen niin kuin sanotaan, että 7 viikkoa siitä, kun karanteeni alkoi, niin kyllä se meni aika lailla tässä olohuoneessa, että tuli tehty kuntopiiriä, mitä meidän toi fysiikkavalmentaja antoi, ja sitten vähän omia juttuja. Sitten seuran puolelta tuli kuntopyörä, joka oli aika kiva piristys siinä johonkin asti, että kyllä siihenkin kyllästyi. Ja sitten tosiaan tuli rappusia juostua tuossa taloyhtiön rappusissa, mikä ei ehkä joidenkin mielestä ollut miellyttävää, mutta ei kukaan valittanut. Mutta nyt jo tosiaan viime päivinä päässyt myös leikille ja tänään rannallakin tuli käytyä juoksentelemaan ja tekee vähän intervallitreeniä, mikä oli oikein kiva vähän uutta juttua. Kuulostaa aika hauskalta. Hei, mikä siellä on tilanne sitten kauden jatkamisen suhteen? On ollut huhuja, että 12 jengiä eristykseen joksikin aikaa ja sitten pelataan tyhjille katsomoille. Kuinka tiukasti olet seurannut noita spekulaatioita? Kyllä olen seurannut ja kyllä me jengin kanssa puhutaan asiasta ja meillä on meidän yksi pelaajista on tuossa pelaajien yhdistyksessä vähän niin kuin syvemmin mukana, niin hän aina kertoo sit, mitä siellä on päätetty. Ja tosiaan niin kuin tämä ehdotus on nyt vireillä ja se on se, millä mennään, jos kautta jatketaan. Se on ihan niin kuin siis hyvä idea, mutta mä toivon, että kaikki pystytään sitten hoitaa silleen, että ihmiset pysyy terveinä ja ei tule sitä riskiä, että kukaan sinne pääsee ottamaan tartunnan. Ja se on kuitenkin niin kuin 12 jengiä, johon kuuluu tosi paljon väkeä, kun vaikka lasketaan yhteensä, niin se on vähän jotenkin, niin kuin, en mä tiedä, siinä ehkä pistetään myös sitten riskialttiiksi ne, jotka oikeasti tarvitsevat sitä hoitoa, että viedään kapasiteettia ehkä niiltä, niin mä en tiedä, se on vähän kinkinen, mutta jos se pystytään takaamaan, niin mä oon ihan sitä mieltä, että kyllä me pelataan se kausi loppuun. No hei, 6 vuotta Espanjassa tai 6. kausi parhaillaan Espanjassa menossa ja olisi aika lailla sanoa, että nyt oli uusi seura täksi kaudeksi, niin millainen vastaanotto Teneriffalla oli Sasu Salinille? No joo, siis se punainen matto oli levitetty etukäteen, että siinä oli kiva kävellä sitten. Joo, siis oikein kiva, että siis tuttu paikka sinänsä, että oli monta kertaa tullut käytyä täällä ja joku vieressä saari pelasi, niin derbytkin oli tullut tutuiksi, mutta siis viehko paikka, tykään asunnosta, missä ollaan ja niin kuin helppo paikka olla kanssa, että hommat toimii ja ei niin kuin saa keskittyä koripalloon ja niin kuin ammattimielessä täysin.
No onko tämä nyt sattumaa, että kolme edellistä seuraa ollut Teneriffa, Gran Canaria sekä Malaga, eli aikamoinen tollainen, mistä suomalaiset turistit ovat sieltä ihan vuosikymmeniä taaksepäin nauttineet, niin mikä sinne Sasu Salinia vetää? Niin, kyllä se on noin Suomi karaoket ja sitten lonkero ja tällaiset, että kyllähän nyt jokainen, jos vähän mua tuntee, niin tykkää laulaa ja en mä tiedä, täällä on semmoinen hyvä vima, että niin kuin ihmiset on iloisia ja jotenkin tykkää, mutta ei siis sattumoisesti ehkä joutunut vähän näihin paikkoihin, että kyllä mä niin kuin yritän, mutta näitä nyt on tullut tähän eteen, että se on ollut kiva. Hei, yksi katsoja kysymys oli muuten, mikä on karaoke bravurisi, niin kerroppa se nyt meille. Lapin kesä Vesa-Matti Loirilta, että voin tulkita sitä joskus sitten. Tulkitsetko nyt? Kerroille. Lapissa kaikki. No niin, annetaan olla, että ihmisille mutelle sitten TV:t. No hei, kysytään seuraava katsoja kysymys. Nuutti kysyy, että kuka on kovin pelaaja, ketä vastaan olet pelannut? Tässä viitataan varmaan koripalloa. Kyllä. No. Kovin pelaaja. No varmaan sellainen, jota vastaan tullut useamminkin pelattu, on Juan Carlos Navarro. Se on ollut aika paha kyllä, että vaikka nyt ei ole enää ihan nuori, kun itse pääsi sitä vastaan pelaa, mutta siis kuitenkin niin kuin, kyllä hän antoi niin kuin todella vaikea vastuksen. Oliko vaikea pysyä perässä? No oli kieltämättä joo. Kyllä se niin kuin, kuitenkin liikkui aika verkkaisesti ja oli räjähtävää. Ja sit, kun sillä oli aikamoinen repertuari hyökkäyksissä, millä niin iskee, niin kyllä sieltä tuli sitten vähän nuoremmalle Sassulillekin huutoa, kun ei pystynyt. Otetaan heti perään toinen katsojakysymys. Ilona kysyy, että onko ikävä Suomea siellä Espanjan auringon alla? Joo, kyllä sitä niin kuin sanotaan, että ehkä joka vuosi tavallaan vähemmän. Että siis tässä kun on niin kuin elämäkin muuttunut omalta osin, että on tullut omaa perhettä ja tyttöystävää tähän mukaan. Ja kuitenkin ollut semmoisissa paikoissa, missä omakin perhe on sitten käynyt ja ollut paljon kavereita, niin siinä mielessä Ei Suomi ikinä unohdu, ja kyllä mä oon aina ollut sitä mieltä, että kun kausi loppuu ja urakin loppuu jossain vaiheessa, niin kyllä mä haluan Suomeen palata, että semmoinen pieni kaipuu, mutta kyllä sen kanssa on oppinut elää paljon paremmin. Laitan tuohon katsojille näkyviin tuota planssia sinun uran vaiheistasi. Hei, juhlitte talvella FIBA Intercontinental Cupin voittoa, siis puhutaan seurajoukkueiden MM-turnauksesta. Millainen kokemus tuo oli? Joo, siis se oli meille semmoinen mahdollisuus voittaa jotain ja se totta kai siihen päästiin sen takia, koska edellisenä kautena, niin kun itse olin täällä, niin oli jengi pärjännyt sen verran hyvin tuossa Champions Leagueassa, että saatiin mahdollisuus osallistua ja jopa hostata turnaus. Ja siis pelit oli hauskoja siinä mielessä, että ei tule ehkä pelattu D-liigajoukkuetta, nykyistä G-liigajoukkuetta vastaan. Niin kuin varmaan muuten, ja se pelityyli siinä ei ehkä ollut itselle niin kuin kaikista helpoin, kun on tottunut kuitenkin joukkueen pelaamiseen, ja sitä kautta niin kuin puolustaa ja hyökkää semmoista vastaan, niin kun tuli niin yksilön palloa vastaan, niin se oli hieman hankala, mutta sitten finaalissa Virtus Bologna, joka nyt on yksi varmaan Eurocupin parhaita joukkueita, ja miksei varmaan Euroopankin parhaita, niin oli kyllä kova vastus, ja ehkä kotikenttä edullakin hoidettiin se sitten. No tuossa äsken nähtiin sinun uraa, otetaan siihen vähän lähetyksen loppupuolella tarkemmin kiinni, mutta jos mietitään että kolme eri seuraa Espanjassa ACB:ssä, onko niissä paljon kulttuurisia eroja ollut seurojen välillä? No ei kyllä hirveästi, et en mä tiedä, että se on tämä Etelä-Espanjankin tämmöinen. Ehkä niinku saaret huomaa, että niinku Gran Canaria ja Teneriffalla on ehkä vähän enemmän yhtäläisyyksiä kuin sitten Malagalla verrattuna näihin kahteen saareen, mutta siis aika lailla samaa, että ei se niin kuin hirveästi poikkea. Malagassa nyt ehkä se on se vähän isokin paikka, niin ehkä ihmiset on ihan niin, miten se voi sanoa, yhtenäisiä, mutta saarella on semmoinen ihan saarifiis. No entäs oma rooli noiden kuuden Espanjan vuoden aikana, onko se muovautunut tai muuttunut sinä aikana?
Joo, kyllä mä sanoisin, että on se ainakin muuttunut, että nyt siis tämä kausi, mikä nyt jäi kesken, niin mulla on ollut ihan eri vastuu hyökkäyksessä ja saanut tehdä paljon enemmän ja mun mielestä on mennyt niin kuin hyvinkin. Että kyllä mä sitä ensinnäkin vuosina aina yrittänyt lisätä, mutta siis sanotaan, että ehkä nyt jo tuntuu, että mä oon niin kuin se meidän kakkospaikan ykköspelaaja. Eli niin kuin saanut ottaa sitä vastuuta, joka on mennyt hyvin ja meillä on ollut mielestäni hyvä joukko ja kaikki on kuitenkin tehnyt niin kuin pelannut yhteen, niin se on auttanut siinä. Mutta kyllä se niin kuin alkuun, kun tuli Kanarian saarille, Gran Canarialle, niin kyllä sitä niin kuin piti vähän hakea hetken ja tottua pelityyliin ja näin. Ja sitten pikkuhiljaa niin kuin pelit sujuu siellä hyvin, pääsi Malagaan ja sitten Malagassa pari vuotta meni niin mun mielestä ihan hyvin, mutta ei tullut jatkoa ja nyt Teneriffalla ja mun mielestä tämä kaikki on sujunut hyvin. No onko noiden joukkueiden pelitavoissa ollut suuria eroja? Onko johonkin ollut ehkä helpompi sopeutua kuin johonkin toiseen? Sanotaan, että valmentajat, ketä mulla on ollut aika samanlaisia siinä mielessä, että niillä on varmaan vähän niin kuin saman koulukunnan opit siellä taustalla. Ja siinä mielessä niin kuin jokaisen valmentajan juttuihin on helppo päästä sisään. Ehkä tämä nykyinen, niin hänellä on aika paljon settejä, mitä hän niin kuin tykkää laittaa pelaajille. Pitää olla tosi skarppina siinä, että se on niin kuin ehkä ollut se haastava juttu. Näiden vuosien aikana täällä Espanjassa. No miten erilainen pelaaja olet nyt kuin silloin ensimmäistä kertaa menit sinne Espanjaan pelaamaan? No kyllä mä sanoisin, että mä oon jo molemmissa päissä kenttää paljon valmiimpi, jotenkin pystyy olla uhka niin kuin laajemmalla rintamalla kuin ennen. Ja kyllä musta tuntuu, että heti kun mä pääsin tänne, niin mä pääsin ehkä toteuttaa itseäni myös silleen siitä, mihin olin tottunut esim. Lublinan vuosina, että se oli kuitenkin aika systeemirikasta, että niin kuin mentiin tosi vahvasti silleen, tietyn kaavan mukaan, niin täällä pelaaminen on ollut vähän vapaampaa ja sanoin sitä oman pelin kanssa. No yksi katsojakysymys on, että missä näistä kolmesta seurassa on eniten ollut ehkä suomalaisia katsomossa? Onko ollut paljon eroja? Onko jossain enemmän suomalaisia kuin jossain muualla? Joo, kyllä siis Malaga on ihan heittämällä ykkönen, että siellä kuitenkin toi Costa del Solin alue, niin mitä siellä nyt 20-30 000, niin kuin, ei ehkä ihan vakituisesti asuvaa, mutta kuitenkin niin kuin, paljon väkeä siellä on koko ajan, niin kyllä sieltä tuli paljon väkeä peleihin, että välillä oli ihan kaksi täyttä bussillistakin, piti ääntä siellä, niin se oli oikein kiva, että kuitenkin niin kuin, siis Kanarialla molemmissa saarilla on ihmisiä käynyt ja kyllä niitäkin on huomannut, mikä on ollut todella mukava juttu, mutta kyllä Malaga niin kuin tuossa määrässä vielä voit. No saatko rauhassa mennä esimerkiksi kauppaan siellä? Tullaanko nykimään hihasta lonkerolle, kuten mainitsit? Niin, no siis kyllä saa mennä. Että ei mitään, ihmiset on täällä saarella tosi mukavia. Tänään itse asiassa kaupan työntekijä rupesi juttelemaan, että eikö ole vielä pelit tai treenit alkanut jotain tässä, mutta kyllä aika vähän ja kyllä ihmiset antaa olla, mutta kuitenkin niin kuin kyllä tuntuu, että ihmiset tunnistelevat. Otetaan pari katsojakysymystä, sitten käydään pienellä mainoskatkolla. Nuutti Soininen kysyy, että mitkä on Sasun lempikengät ja millä numerolla pelasit junnuna? Lempikengät. No mä oon siis pitkään pelannut Adidaksella. Ja silloin kun tuli ensimmäiset Adidakseen Crazy Lightit, ne oli varmaan niin kuin yhdet semmoisista, mistä tykkäsin. Vaikka totta kai pakko sanoa, että ei mitään tuotemainintaa, niin isä kun hankki mulle vielä ennen kuin lähdin ulkomaille, niin Budget Sportit Adidaksen 30 € kenkiä, niin ne oli ihan älyttömän hyviä. Niitä tuli ostettua niin kuin siis yli 10 pari kerralla ja niitä käytettiin vielä mun viimeisenäkin honkavuotena, kun 3 vuotta siellä ehdin käydä. Mutta ja sitten numero 10 oli mulla nuorena, kun aloitin pelaa ja maajoukkueeseen kun tulin, niin en pystynyt sitä ottaa Tuukan takia. Ja en mä usko, että mä ikinä tulen sitä ottaakaan, koska Tuukka on sen verran iso legenda, että jätetään se siihen. Mä käytän ysiä mielelläni siellä. Ja yksi vielä ennen mainoskatkoa IG-seuraajasi kysyy, että nimeä top 3 kaukoheittäjät ACB:stä. ACB:stä sanotaan Gerald Eddy pelaa Mursiassa, sitten Clemen Prepelic ja minä.
Aika vaatimaton kaveri. Nyt Sasu käydään pienellä katkolla ja palataan hetken kuluttua suoraan lähetykseen. Äiti on ollut sairaalassa jo pitkään. Tai on se välillä kotonakin, mutta tosi väsynyt. Koulussa kaverit puhuu tosi paljon harrastuksista. Meillä se ei ollut mahdollista. Iskä on tosi pahoillaan ja yrittää kyllä kovasti keksiä meille tekemistä. Se mitä mä haluaisin kaikista eniten on päästä joukkueeseen ja saada uusia kavereita. Kuulen koulussa kuinka kivaa niillä aina on. Viimeksikin nukkui turnauksessa koulun lattialla makuupusseissa. Mä en ole ikinä nukkunut koulussa. Sullahan menee lujaa. No todellakin. Eiks tuu väsy? Ei tuu. 5G:ssä vauhtii riittää. Lisää 5G:stä osoitteessa elisa.fi/5G. Moikka kaikki koripalloilijat. Meidän Salonin projekti alkaa olla valmis. Haluan tänne kertoa, mikä se on. Me ollaan suunniteltu teille kuukauden mittainen treeniohjelma. Ja me halutaan auttaa ja motivoida teitä teidän kesän treenaamista. Seuratkaa meidän yhteistili Instagramissa. Ja, olkaa hyvä. Muistakaa lapset treenata hyvin kesällä ja... Ei se minä ollut. Se oli Pirkka. Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen niin Tuben kuin Elisa Viihteenkin puolella. Tänään tosiaan vieraana Sasu Salin suoraan Teneriffalta. Sasu, miksi tuota Kallea piti heittää tuossa mainoksessa pallolla päähän? No, ja Saliin sanoi, että se on hauskaa. No oliko se hauska? Olisiko Kallesta hauskaa? Joo, kyllä. Siis Kalle suostuu niihin, mihin mä käsken Kalle suostuu. Että kyllä se oli siinä tilanteessa hauskaa. Vaikka tuota ei vielä tiedetty, miten se näkyy sitten kameraan. Otetaan muutama Instagram-kysymys. Jose97 kysyy, että mikä on sinun go-to-move 1-1 tilanteessa? No kyllä se varmaan taitaa olla semmoinen menetysharhautus, että siis mun kuljetus ei ole ikinä ollut mun vahvin juttu, mutta kyllä mä sitä vähän osaa, mutta siis semmoinen, että sähetään siinä jotain ja sitten tota aivan kaameen näköisen step-backin ja heittää kolmosen. S. Forsblom kuolestaan kysyy, että minkälaisessa tilanteessa Sasu on pahalla päällä vai onko sellaista mahdollisuutta olemassakaan? Niin, kyllähän mä nyt on tämmöinen aika ilopilleri, mutta siis mä oletan, että mun äitikin tätä katsoo, niin kyllä mä saatan jossain kotioloissa vähän turhautua jostain asioista vaikka, mutta tota, aika turhia nehän yleensä on, mutta kun sitä tota välillä tulee, niin ne saattaa olla niin. Entäs hävityn pelin jälkeen, kuinka pahasti se menee tunteisiin? Kyllä se niin kuin siis, totta kai riippuu millä tavalla hävii ja tota, miten peli on mennyt niin kuin siis joukkueella. Mutta siis nykyään ei ehkä niin kauheasti ota siitä itseensä ainakaan ja pystyy aika hyvin kyllä käsittelemään miten peli on mennyt, että ei siinä niin kuin, se ei kovin paljon niin kuin jää murehduttaa, että kuitenkin niin kuin, tietää, että sieltä tulee aina uusi peli, niin pitää ajatella sitä kautta. No, tässäkin hetkellä linjoilla on paljon junioreita ja yksi kysymys on, että mikä on paras korisjunnu muistosi? Hyvä kysymys. Mitähän sitä nyt voisi vastata? Niitä on ollut aika paljon, että sitä on kuitenkin saanut pelata joukkueessa, missä on voitettukin ja päästy urheilemaan ulkomailla. Mutta sanotaan, että mä just sain paljon kuvia, kun oltiin Masu Basketin kanssa Eilblissä esim. Ja siis ylipäätään ne turnaukset, ne on jäänyt kyllä paljon mieleen. Että siis meillä oli todella mukava jengi ja silloin pelattiin samalla jengillä varmaan 8 vuotta, niin tota, sieltä joku näistä reissuista on ihan varmasti yksi niistä. No hei, tässä ohjelmassa on tapana tehdä pieniä yllätyksiä ja nyt meillä on tuolla langan päässä
ehkä sinullekin tuttu kaveri, joka esittää sinulle muutaman kysymyksen, niin eiköhän Sasu lähdetä kuuntelemaan, mitä kivaa sieltä on luvassa. Se on. Haasteena, että pitäisi olla kuitenkin julkaisukelpoista materiaalia. Mutta mä oon tehnyt tässä kuitenkin taustatutkimusta ja saanut muutama kinkkisen kysymyksen, mistä me saadaan varmaan muutama ihan hyvä storikin esille tässä näin. Niin ensimmäinen kysymys on, Hanna Möttölä, sun teidän ensimmäisellä maajoukkueen reissulla. Hanna Möttölä sanoo, mitä laitetaan reissuvarusteiksi päälle, kun lennetään. Ja oli sanottu, että farkkushortsit tai sen tyyppiset ja kauluspaita. Niin mitä sä menit laittamaan päälles? Toinen kysymys. Me järjestetään aina näillä maajoukkueen reissuilla U18-vuotiaista asti aika lailla järjestetty niin kuin banketti sitten kisojen lopuksi. Ja siellä ollaan sitten syöty ja ehkä mä muutama lasi viiniäkin otettu, jos sillä päällä on ollut. Ja kerropa meille joku mieleenpainuvin story sieltä. Mielellään sitten kuitenkin tähän niin kuin julkaisukelpoista materiaalia, kiitos. Ja kolmanneksi, sä oot kova tekemään näitä jekkuja meidän maajoukkueen reissuilla, niin mikä on törkein tai jälleen kerran mieleenpainuvin jekku, minkä sä oot tehnyt ja kenelle sä oot sen tehnyt? Sitten neljäntenä on tällainen pieni kysymys ja tehtävä, te ootte saanut just lapsen Kiian kanssa ja mä kuulen monesti, kun pelaillaan tuossa pleikkaa niin paljon lapsen itkua, niin mikä on sun lempi ruotsalainen tuutuulaulu, mitä sä laulat teidän uudelle suomenruotsalaiselle lapselle. Ja laulaisitko meille pienen otoksen sitä? Ei muuta kuin tsemppiä vastaamiseen ja toivottavasti nähdään kohta. Moi moi. Erittäin paljon kiitoksia ja terveisiä Kallelle noista loistavista kysymyksistä. Ja eiköhän Sasu tehdä niin, että lähdetään tuosta viimeisestä kysymyksestä liikkeelle. Eli kun, miten se tuutuulaulu menee? No siis tohon mä otan sen niinku kättäsiimiä laulaa silleen, että snu, voi hei vettä jäkäjyä irteä. Ja sit mä annan sen tohon Kiialle, että mä en sen enempää sille aina sitä mun ruotsin kielen taitoa. Loistavaa. Lähdetäänkö ykköskysymyksestä, mitä Kalle kysyi? Kerros nyt, jos oli käskynä, että farkku, sortsit ja kauluspaita lennolle, niin mitäs laitoit? Joo. Se on jäänyt jotenkin mieleen monelle. Mä en niin tiedä miksi, mutta meillä oli siis silloin oli Tuta oli meidän sponssi, mutta sitten päätettiin, että joo, laitetaan farkkusortsit, koska Tuukalla oli aika usein sellaiset ja näin. Eihän mulla mitään farkkusortseja ollut, että sitten mä mietin, että mistä hemmetistä mä semmoiset saisin jäädä, kun seuraavan päivän on lähtö. Ja sitten mä etiskelin, onko mulla jotain farkkuja, eihän mulla ollut. Ja sitten mä ajattelin silleen, että hei Paija, sulla on paljon farkkuja. Miten olisi, jos mä yhden otan siitä ja vähän vaikka leikkaisin niitä. Niin mä otin sitten semmoiset mustat levikset parkut siitä ja leikkasin hienosti. Ja sitten niihin jäi vähän semmoisia hapsujakin ja vedin ne jalkaan. Ja voin sanoa, että ne oli aika super slim fitit. Mutta sitten mä ajattelin, että ei hemmet, mä kyllä enää tähän hätään mitään toisiakaan saa. Että mulla on pakko lähteä näin sinne. Sitten mä menin semmoisissa vähän niin kuin missä nykyään niin kuin no on aika muotiakin jossain määrin, ja Espanjassa niitä näkee paljon, että mä olisin ehkä sopinut tähän maajoukkueeseen, mutta silloin se oli vielä vähän lökäpöksyä. Ja sitten mä olin siellä semmoisessa kumiasussa suunnilleen, että kun se imi mun nahkaa. Että se oli sellainen, voin sanoa, että aika moni mulle siinä vähän nauraa. Ja tainnut vieläkin nauraa. No edelleen Kalle, hän on vähänkin hyvin. No toinen kysymys oli tuo banketti, ja sielläkin varmasti jotain tapahtunut, niin kerroppas ehkä mieleenpainuvin story tuosta bankettimaailmasta. Joo, sanotaan, että siis itsekin tykkää sitten, niin kun hommat on hoidettu, niin vähän ehkä päästää siinä viitteelle ihan mielen lepuuttamisenkin takia. Ja niitä on niin siis muutamia tässä ehtinyt tulla, että ollaan esim. Slovenian kisoista jo heti kun viimeinen peli on loppunut, niin päätetty, että mennään baari Kärpäseen ja menty esim. Sinne
Antoni Ikkarinen on tullut myös mukaan, vaikka ei silloin kyseisessä jengissä ollut, ja Petsku sanoi, että käy ostaa jotain, niin saat tosi ostaa ennen kuin minuutti ennen kuin baari menee kiinni, niin semmoisen 3 litran pullon siitä, mutta vettä. Ja sitten kyllä se on niin kuin kaiken näköistä, mutta ehkä kaikista mieleenpainuvin on se, kun me oltiin 2011 Liettuan kisoissa ja pelit oli ohi ja päästiin tilaisuuteen, missä me joukkueen dinneri on ja kaikkea ja jokainen pelaaja pääsee puhumaan siinä jotain ja Mikko Koiviston puhe on ollut sellainen, mitä mä luulen, että jokainen, joka on ollut siinä maajoukkueessa ja vaikka ei ole ollutkaan, niin tietää siinä ainakin jotain, niin Mikolta kannattaa kysyä sitä. No sitä pitää kysyä Mikolta. Ja sitten otetaan kolmas kysymys. Olet kova poika tekemään jekkuja. Olen itsekin kuullut, taisi tällä viikolla toimistolla joku kertoa jostain naisten vaatteista ja Teemu Rannikon yllättämisestä. Ei mennä siihen, mutta mikä on ehkä maajoukkueessa se törkein tai mieleenpainuvin jekku ja kelle se on tehty? Niin, luulen, että ihmiset, jotka tietää, niin olettaa, että sen sanon, mutta mä en kyllä sitä voi sanoa. Se on sen verran yli sen rajan, mitä katsotaan, että se on vielä sovelliasta. Ja Kalle tietää sen itsekin. Mä oon pahallani Kalle. Ihmiset jäi nyt odottaa sitä sitten vaikka, kun sä teet musta sen oman elämän kerran. Mutta kyllähän siis se jekkuilu kuuluu mulle niin kuin jotenkin siihen mun luonteeseen ja elämään, että teen sitä koko ajan, niin mä en ehkä sit kato niitä. Se yksi on ylitse muiden, niin mä en katso niitä muita silleen, että niin kuin, ne on ihan peruskauraa. Että kaikki semmoiset TV-kameran takana oleskelut. Ja ehkä se, että mä oon joskus mennyt alasti makaamaan Jukka Toijala sänkyyn, kun Jukka Toijala ei päässyt omaan huoneeseen, jos silloin jää vain hukassa. No hyvä. Mä en ollut siellä, kun Jukka tuli takas. Tämä oli hyvä tarina tämä. Hei, otetaan vähän vakavampaa hetkeksi. Teit tosiaan Kallen kanssa viime kesänä tuon mittavan harjoitusohjelman nuorille ja se setti oli myynnissä Suden jäljellä nimellä, niin nyt kun koronakriisi iski, niin siirsitte materiaalin maksumuurin takaa kaikille käyttöön, niin mikä sai tekemään ja jakamaan tuon? No joo, siis ylipäätään, että ei se ikinä ollut meillä ideana, että me siitä otettaisiin rahaa omiin taskuihimme. Että ideana oli se, että me saadaan toteutettu tämä hyvin, että se on niin kuin hyvälaatuinen ja sitä kautta niin kuin ihmiset pystyy käyttämään sitä mahdollisimman hyvin. Ja siis totta kai ehkä se on vähän niiltä pois, jotka sen hankki silloin alkuun, mutta siis me nähtiin, että se on parempi, että moni muukin pääsee käyttämään niitä treenejä ja videoita, mitä meillä siellä oli, niin hyväksi. Ja nyt varsinkin korona-aikana, kun ei ole mahdollisuutta treenata halleissa, että noita juttuja pystyy tekemään ulkosalla. Ja oikeastaan ihan mitä vaan, että siinä on paljon fysiikka-osioita, mitä pystyy tehdä ihan vaikka kotona. Niin me koettiin, että jos annetaan tämmöinen mahdollisuus, niin se olisi ainakin hieno elementti. Niin, nyt tuolla linjoilla saattaa olla joku, kuka ei tiedä, mistä kyse, niin mites mainosmies Salin kertoo, mistä on kyse? Joo, me Kallen kanssa kehitettiin toi Suden jäljillä juttu, kun me oltiin maajoukkuetauolla. Meillä oli yhteinen huone ja Kalle rupesi näyttämään mulle siitä kauppatieteitä, kun opiskelee, niin vinkuraa näytöltä, että kato, tässä on tämmöinen juttu. Ja sitten kun seurataan tätä, niin ihmisiä tavoitetaan ja kaikki on siinä. Sitten mä olin silleen, no okei, nyt puuttuu vaan se idea vielä, että mitäs me tehtäisiin. Ja alettiin miettiä ja mietittiin, että miten me saataisiin koripalloilijoita, ja jotka ei ole vielä ehkä alkanut pelaamaankaan, niin vähän niin kuin saamaan semmoista inspiraatioa meiltä, jotka on niin kuin kuitenkin pitkän uran pelannut tässä jo, niin ne pääsee seuraamaan meidän treenejä, mitä me ollaan tehty meidän uran varrella. Ja me kuvattiin kaikki nämä, ja sitten laitettiin yhteen pakettiin, ja nyt se paketti on valmis, ja tosiaan lataaminen on ilmaista, että pääsette siihen mukaan ja näette, miten me ollaan treenattu, niin teidänkin on paljon helpompi aloittaa treenaa. Se oli hieno puhe. Hei, oot tottunut antamaan muille myös sillä tavalla, että oot järjestänyt tuon nimikkoleirin kesäisin. Tulevana kesänä 7. nimikkoleiri, niin minkälainen tilanne tämän koronan keskellä sen suhteena? Joo, muille antaminen on ollut aina niin kuin lähellä. Mutta siis jutusta on juteltu jo leirin rehtorin kanssa ja
käytiin tota, vähän niin kuin keskustella just sen mukaan, koska meillä on siis, ei tiedä tosiaan jatkuuko kausi, ja me ollaan yleensä pidetty leiri siinä juhannusta ennen, ja se saattaa sitten mennä vähän haastavaksi, että itse en pääse paikalle, ja se on kuitenkin se idea, että mä pääsen olemaan mukana sen lasten kanssa. Niin nyt puhuttiin asiasta, että siirretään leiriä heinäkuulle, jolloin niin kuin varmasti on Suomessa itse, ja kaikki, ketkä on tähän ilmoittautunut jo etukäteen, niin tota, on saanut ilmoituksen siitä kanssa, ja tota, toivottavasti jo mahdollisimman moni pääsee silti paikalle, vaikka aika ajankohta siirtyy, mutta tosiaan koronan takia niin tilanne on vähän harmillinen, ettei pystytä sitä silloin järjestämään, kun oli sovittu, mutta mä luulen, että jokainen myös ymmärtäisi. No Emppu lähetti sellaisen katsojakysymyksen, että mikä on paras tai hauskin asia, mitä tuolla sinun leirilläsi on tapahtunut? No nyt viimeksi meillä oli semmoinen pieni huone disko, siellä oli varmaan meidän nuorimmat minit oli pitämässä diskoa ja mä pääsin tanssiin sinne kanssa ja sitten se vähän levisi siinä ja sitten tuli aika monta muutakin tota, vähän vanhempaa ja sieltä niin kuin monta tanssiesitystä nähtiin, niin se oli oikein hauskaa, mutta kyllä siellä koristakin pelataan, että onhan koris aina hauskaa, että mitä vaan niin kuin tekee koriksen kanssa, niin se on hyvä juttu. Eli bileet lähti niin sanotusti käsistä? Joo, just näin. Hei, hetken kuluttua mennään katkolle, mutta otetaan vähän kiinni tuohon urapolkuisin, miten olet päätynyt sinne maailmalle. Tosiaan 3 kautta painoit korisliigassa ja ekana kautena juhlit Suomen mestaruutta, niin mitä muistuu noista Pavisevicin ajoista? No, kovaa treenaamista ja huutamista meille nuorille ja kyllä se niin kuin oli alkuun. Kova juttu päästä niin kuin miesten kanssa pelaamaan ja me oltiin aika raakileita siinä, mitä oli onneksi 4, Lauri Toivonen, Ohtosen Jukka ja Vanta ja Samuli, niin tota, tultiin tota, Hongan miehiin silloin ja meillä oli tosi hyvä jenkikin silloin, että Honka oli aika huipulla vielä siinä ja tosiaan voitettiin se eka vuosi ja oli kova, mutta siis kyllä niin kuin varmaan Pavisevic sitten noin ensimmäiset opit ja huudan siitä, kun tultiin treeneihin 15 minuutiksi koulusta. Me ei ehditty aikaisemmin ja hän pääsi huutaa, että you wanna be basketball players in 15 minutes, go home. Niin, kyllä se semmoinen, niin kuin, se oli aika opettavaista aikaa. Ja sitten kun on Pavisevicinkin tavannut tässä esim. Tällä kaudella, kun palattu niitä vastaan, niin on niin lempeä mies nykyään, että ehkä se ei enää vanhemmalle sasulle uskalla huutaa samalla lailla. No Pavisevicista tuli mieleen, ketä valmentaja nostat esille niistä, kenellä on ehkä ollut suurin vaikutus sinun urallesi? No niitä on aika monia, että voi aika niin kuin monta pystyisi tässä nostamaan. No ehkä mä nostankin, että se on tässä on varmaan vielä hetki aikaa. Niin, Markku Siironen on ollut ensimmäinen, jonka kanssa niin kuin Masussa tota, se oli 7 vuotta siinä saman jengin kanssa. Ja kyllä se niin kuin sai mut innostua vielä enemmän koripallosta ja pelaamaan niin kuin tähän hetkeen asti. Sitten kun tuli se siirron paikka, niin just esim. Pavisevic, mutta myös Syrjäsen Jussi, joka toimii Hongassa silloin tota, akatemian valmentajana. Ja vähän niin kuin rekrys mua silloin sinne. Ja sen jälkeen, tota, ja totta kai Dallu oli myös iso Juha Dahlström, joka oli Märskyssä valmentajana. Ja no, mä voisin nimetä aika montakin tuosta maajoukkojen valmentajista, mutta tota, sanotaan, että kaikki ne valmentajat, jotka on mua valmentanut maajoukkuessa nuorista lähtien, niin tietää kyllä, että mä niitä tarkoitan tässä näin. Mutta sitten totta kai vielä maailmalla on ollut Filipowski, joka oli mun ensimmäinen, niin kuin, silloin kun mä pääsin enemmän pelaamaan, niin semmoinen valmentaja kun toisena vuotena, Lugliana vuosina, niin oli yksi. Ja sitten Aito Garcia Reneses, joka oli mun ensimmäinen, kun mä siirryin tuonne Kanarian saarille, että siinä oli muutamia. Ja Henrik Detman nyt totta kai myös no. Tähän näin niin ehkä päävalmentajan voi nostaa. No totta kai. Hei, ota yksi kysymys ennen katkoa. Päädyit sitten lopulta Hongan jälkeen tai siirryit Sloveniaan 5 kaudeksi. Millainen reissu se oli? No se oli ristus, mikä reissu, että kyllähän siellä niin kuin tuli vietettyä hyviä hetkiä ja kyllä se alkuun oli aika niin kuin kovaakin, että just se ensimmäinen vuosi, kun ei saanut just vastuuta ja nuorena niin kuin miesten mukana siinä ja tosi vähillä minuuteilla ja ei tullut pelejä alle ja kyllä niin kuin mietti siinä vielä, että oliko tämä oikea ratkaisu ja kannattaako niin kuin jäädä,
mutta sitten tosiaan kun pääsi tota Suomeen ja pelaa PM-kisoja, niin kyllä se, niin kuin se taitotaso ja omat niin kuin, no, omat taidot oli mennyt sen verran eteenpäin, niin kyllä se oli hyvä, että siellä tuli oltua. Ja sitten sen jälkeen ne tota 3,5 vuotta, mitä tuli vietetty, niin musta tuntuu, että kun vastuukin lisääntyi, niin oli kyllä niin kuin varmaan mun uran kannalta yhtiä parhaimpia, että mä aloitin tommosen, enkä tulee sen suoraan Espanjaan, että pääsin niin kuin kovempaan kouluun. Kuinka tiivisti pidät tänä päivänä yhteyttä tuonne Slovenian suuntaan? Mulla on slovenialaisia kavereita, itse asiassa sieltä muutama vanha joukkuekaverikin pelaa tuota Espanjassa ja edelleen niin tulee sinne juteltua, ja itse asiassa tuossa toissa kesänä niin käytiin tuota Sloveniassa itse asiassa Kallen kanssa, että jos Kalle on joskus vierailua, niin voi kysyä Kallelta jotain kysymystä reissusta. Jotenkin hämärästi muistan Instagramista niitä teidän reissuvideoita, mutta ei mennä nyt siihen, nimittäin nyt käydään pienellä katkolla ja palataan hetken kuluttua asiaan. Sullahan menee lujaa! No todellakin! Eiks tuu väsy? Ei tuu! 5G:ssä vauhtii riittää! Lisää 5G:stä osoitteessa elisa.fi/5G. Onko säkin tuon saastettu? Joo. Kaksi olitte tulossa haastatteluun. Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen Studio 6 pariin. Ohjelma-aikaa jäljellä tuollainen Cooperin verran. Paljon muuten Sasu menee Cooperissa, jos lähtisit pinkomaan täysin? No tällä hetkellä varmaan 3000. Sanotaan, että toi syke ei ole kovin hirveäksi noussut kuitenkaan, vaikka näitä pikkutreenejä on tässä pystynyt tekemään. Mutta kuitenkin niin kuin, kyllä se jossain parhaimmillaan 3300, varmaan 400 luvulla. Sanoit, että syke ei ole noussut. Huhut kertoo, että päivittäin pleikkarin kimpussa, eikö siinä edes pulssi yhtään tunnu nousu? Kyllä se niin kuin pikkasen, mutta enemmän mulla vaan hiko kainalot, että se on aivan kamalaa. Pakko pelaa ilman painaa. Nyt voit pitää vielä paidan päällä. Hei, vuosien saatossa, kuten alussa puhuttiin, niin olet päässyt koluamaan noita europelejä ja eurosarjoja kasapäin. On Euroliigaa, Eurocupia ja Mestarien liiga nyt uusimpana. Kerro meille, onko niissä sarjoissa paljon eroa? On niissä eroa, että kyllä siis tottakai Euroliiga ja Cup on niin kuin samalta ulempin puolelta niin kuin tulevia liigoja, ja kyllä siinä niin kuin kuitenkin huomaa, että Euroliiga on kuitenkin se niin kuin ykkössarja ja Eurocup on vähän niin kuin se sinne pyrkineen seurojen sarja, että Euroliigassa on Euroopan parhaat joukkueet ihan niin kuin suoraan, ja sitten ehkä Euroliiga ja Eurocup ja Champions League on verrattavissa toisiinsa, että molemmissa löytyy niin kuin semmoisia jengejä, että se niin kuin ehkä 1-2 pystyy pelaamaan Euroliigaa, mutta totta kai on rajattu määrä, mitä Euroliigaakin pääsee, niin tota, siinä mielessä ehkä haastavaa, mutta kuitenkin niin kuin Euroliiga on mun mielestä kaikista kovia, ja sitten Eurocup ja Champions League siinä aika takana. Mikä arvo sinulle pelaajana on ollut, että olet noin monena vuotena päässyt pelaamaan niitä europelejä? Joo, kyllä olen miettinyt tässä, että niin kuin on ollut
siinä mielessä myös hyvä jägää, että on päässyt jengeihin, missä on just eurosarjoja pelattu. Ne on kuitenkin niin kuin, siis pitää mielen virkeänä, että pääsee vähän muuallekin pelaamaan ja uusia jätkiä vastaan. Ja sitten kyllä se niin kuin, nyt kuuluu niin oma ääni, että mikä sun kysymys oli. Hypätäänkö seuraavaan kysymykseen? Joo, se on ihan hyvä. Hei, kuinka sieltä saarilta, kun lähdette aina vieraspeleihin, niin matkaa kertyy? Puhutaan sitten kotimaan sarjasta kuin europeleistä, niin kuinka raskasta se matkustaminen on? No joo, kyllä se silloin alussa, kun tuli Kanarialle, niin kyllä se niin kuin aina joutui ottaa lennon vähintään Madridin tai Barcelona, että pääsi jatkolennolle sitten jonnekin tai bussilla jatkamaan siitä, niin kyllä se vähän niin kuin kuluttaa, mutta siihenkin tottui aika nopeasti. Ja kyllä nyt, kun on Tenerifellä just noita aikaisempia matkaa, kun muistelee, niin kyllä se niin kuin siis aika hyvin on iskostunut päähän, että kyllä pärjää, että pitää keksiä tarpeeksi tekemistä siinä, että mitä kukin tekeekin, mutta siis kyllä niin kuin kroppa pysyy valmiina, vaikka aika monta kilometriä siinä tulee ainakin reissattua ja jokaisen peli. Yksi ennakkokysymys oli, että mitä teet noilla pelireissuilla? Totta kai pelaat, mutta miten se ylimääräinen aika, onko jotain sarjoja, podcasteja, kirjoja, musiikkia vai meneekö se Call of Duty siellä kassin pohjalla mukaan? Call of Duty ei kyllä kuulu mun pelireissuihin, että kyllä se jotkut pelaajat kantaa pleikkariinkin, mutta mulla on kyllä Netflixin aika kovassa käytössä ja nyt en päässyt enemmän podcastienkin maailmaan, että niitä tulee kuunneltua ja sitten aina kun Ilkka Remes julkaisee jo uuden kirjan, niin kyllä mä oon sen lukenut aika nopeasti. Hienoa kuulla. Hei, nyt lähetyksen loppupuoli otetaan kiinni susijengiin. Mitä sinulle tulee ensimmäisenä mieleen sanasta susijengi? No, parhaita korismuistoja, että siis se on ylipäätään se, että on päässyt ensimmäisenä pelaa Suomen maajoukkueeseen ja ihan nuorista lähtien, niin se on ollut hienoa ja on nauttinut jokaisesta vuodesta ja siitä, kun paidan saanut pukin päälle. Laitaan tuohon samalla planssia näkyviin, nähdään vähän, miten mies on muuttunut vuosien varrella. Tosiaan 105 miesten maaottelua ja debyytissä vuonna 2011 EM-karsinoista Israelia vastaan paukutit 11 pinnaa, niin mitä muistelet noista ajoista? Joo, siis no, kovia pelejä ja paikkoja, missä päästi olemaan ja hienoja hetkiä kyllä, että on siellä niin kuin, varsinkin nyt Koperista, kun voi sanoa, että aika loistava alkulohko pelattiin siellä ja totta kai aloituksesta kanssa, kun pelattiin tuossa ja päästi jatkokierroksille, niin ne on ollut niin kuin tosi mahtavia juttuja, että ei oltu vaan se jengi, joka meni mukaan ja toteaa, että päästäänkö alkulohkosta mihinkään, niin ne oli tosi kivoja, että siitä hoidettiin aina itsemme eteenpäin. No kuulut siihen harvaan joukkoon, jolla on nyt arvo kisaa putkessa käytynä nuo kaikki kisat, niin mitä se sinussa herättää? No vanhuutta karmaa, että aika monta vuotta, että aika samannäköinen kundi kuin edelleen, mutta siis kai tässä on jo sen verran häirinyt, että alkaa sitten ikää olla mittarissa melkein 30 tässä kohta, mutta siis iloinen, että on ollut mukana ja saanut olla osa tätä hienoa arvokisa jatkuvuutta. Toivottavasti nyt tulee monta lisää. No mistä ne parhaimmat muistot ovat? No kyllä, nyt siis kotikisat on ollut ihan ylitse pääsemätön, että vaikka noin niin kuin, että ollaan päästy Kopessa jatkoon, että taisi olla sama rekordi kuin oli tuolla Helsingissä, mutta silti jotenkin niin kuin kotikisat tai kotialkulohko ja se määrä ihmisiä, joka oli kannustaa siellä, vaikka tosin Bilbaossa ja Sloveniassa ja myös muualla Montpellierissä on ollut paljon väkeä, mutta siis jotenkin tuolla oli niin hyvä fiilis silloin. Hei, nykyään maajoukkueen ikkunat on tuolla seurajoukkuekauden keskellä. Miltä se pelaajan näkökulmasta on tuntunut, että helmikuussa ja sitten marraskuussa pitää lähteä reissuun ja pelaamaan noita pelejä? No siis onhan se aina niin kuin kiva palata Suomeen, varsinkin kun siinä on ainakin meillä toistaiseksi ollut silleen, että on yksi peli Suomessa ja yksi peli sitten jossain vierasmaassa, mutta siis todella kiva on ollut pelata. Sanotaan, että ei se niin kuin ollut mun mielestä mitenkään ei-toimiva systeemi, mikä ennen oli, että siis pelattiin kesällä
mutta nyt totta kai pystytään vuoden ympäri vähän niin kuin pitämään vireillä tuota maajoukkueenkin statusta siinä, että kun pelataan just siellä niin kuin lähempänä joulua ja sitten heti joulun jälkeen. Kyllä se on ollut kaikki kiva. No kuinka kova polte on seuraaviin arvokisoihin? No kyllä, se on niin kuin ihan selkeä tavoite ja jokainen meistä, ketä nyt on nämä ensimmäiset kaksi karsintapeliä pelannut, niin haluaa sinne. Ja siis ihan selvä tavoite. Pysytään susijengissä. Olivia Kajasoja lähetti ennakkoon kysymyksen IG:n puolelle ja kysyi, että kuka on paras pelikaveri susijengistä? No se on vaikea mennä yhtä sanoa, että kyllä siis niin kuin mä puhuin, että se on, me ollaan aika yhtenäinen joukkue, tai siis todella yhtenäinen joukkue, ja siinä on, niin kuin, se on ihan sama, kuka siinä on oikeastaan tyyppinen. Mä voisin nyt sanoa vaikka mun huonekaverit, kenenkään mä oon saanut sanoa olla Markkasen Lauri ja Kokosen Petsku ja Kalle ja tossa noin, mutta siis kyllä jokainen tyyppi siinä on ihan huippujätki. Lauri sanoi viime viikolla, että sinä olit todella hauska huonekaveri, niin oliko Lauri yhtä hauska? No kyllä Laurikin siitä pienestä ujoista kuoresta on päästy vähän jotain hauskuutta sitten, kun se vähän alkoi tuntee, että sali heiluu siellä aika vähissä vaatteissa ja näin, niin kyllä se siinä heitti hyvää juttu. Otetaan loppuun vähän katsoja kysymyksiä. Team Sassuli fanisivun ylläpitäjä kysyy, että aiotko mennä joskus Italiaan pelaamaan koripalloa? Terveisiä vaan Ainolle. Italia kuulostaa hyvältä maalta, että en mä sitä ikinä poissulkenut, että kyllä silloin ennen kuin lähdin ulkomaille ylipäätään, niin siinä oli vaihtoehto, että olisi mennyt sinne Koposen jälkeen Virtukseen pelaamaan, mutta se toistaiseksi on jäänyt, että katsotaan, jos se tulevaisuudessa tulee eteen, niin miksei. No sama kysyjä esitti kysymyksen, että miten voisi 3 pisteen heiton oppia nopeasti? No nopeasti, mä en tiedä onnistuuko se ihan niin keneltäkään, mutta siis mitä nopeammin sä niitä toistoja siellä hallissa tai ulkokentällä, missä ikinä harjoitteletkaan, teet, niin kyllä se auttaa siinä paljon, että totta kai sun pitää katsoa, että sun heittotekniikka on sen verran hyvä, että sitä kannattaa lähteä parantamaan, mutta ne toistot siinä sen heittää sitten loppuvasti. No Viivi puolestaan kysyy, että mikä on Sasun motto? Sasun motto on ollut ihan nuoresta lähtien, että äidit hiljaa. Mä oon joskus laittanut kausijulkaisuun, koska mä olin aika pieni ja siellä mun äiti oli se kova ääni sinne, että ehkä mä tarkoitin tällä enemmän, että oma äiti hiljaa, mutta kyllä mä silti rakastan niitä hetkiä, kun mä pääsen juttelemaan pelistä äidin kanssa, vaikka äiti ehkä ihan kaikkia niitä aspekteja sinne näe kuin minä. No kyllä tämä Viiviltä toinen kysymys, hän kysyy, että missä joukkueessa on ollut paras joukkuehenki? No maajoukkoja on totta kai ihan omassa luokassaan, mutta jos katsotaan seurajoukkoista, niin minkään mä voisin sanoa. Kyllä niin kuin, mulla ei ole ikinä ollut vaikeita joukkoita, missä mä oon päässyt pelaamaan, mutta siis ehkä Gran Canarialla, kun pelasin ja vuosi, jolloin me voitettiin toi ACB Super Cup, niin sinä vuonna meillä oli hyvä porukka kyllä ja kaikki niin kuin tuti tosi hyvin juttu. No Tuben chatissa Ilona on tänään ollut illan aktiivisin ja kysynyt paljon kysymyksiä. Hän kysyy, että oletko pelannut koskaan Klaukkalan NMKY:tä vastaan? Joo, itse asiassa on. Silloin kun Masun aikana nuorissa pelattiin ja mä muistan, että me voitettiin Klaukkalaa aika paljon, että se oli melkein 100 pinnaa. No, paljon salin teki. Sillä ei ollut väliä, että pöytäkirja on varmaan jossain tallella, mutta Salin ei sitä muista. Aletaan hiljalleen olla lähetyksen loppupuolella. Kuten Lauri kysyi sinulta tuohon alkuun tuon kysymyksen, niin mitä sinä haluaisit kysyä ensi viikon vieraalta? Löytyykö sieltä joku noheva kysymys? Niin, no jos kysytään, kun mä tiedän, että monet mun kavereista itse mä en näin, mä päässyt näihin tosi TV-sarjoihin, niin jos sun pitäisi mennä autolle saaralle alasti jonkun kanssa, mikä se on nyt Aatamia ja Eeva, niin kenet sä ottaisit sinne sun kanssa? Tietämättä ensi viikon vierasta, niin kuulostaa aika hyvältä kysymykseltä. Hei, tämän lähetyksen jälkeen Elisa Viihteellä tosiaan ACB-klassikko ja siellä tammikuulla pelattu Barcelona-Bilbao-ottelu. Muistatko Sasu, tai kuinka
tarkasti seuraat noita pelejä. Onko muistissa, miten tuo peli päättyy? Barcelona Bilbao peli. Joo, se oli tosi tiukka peli ja siinä sit loppuhetkille niin vastustaja hitti koriin, niin muista yhteen. Tosiaan se peli nähtävissä kannattaa siis katsoa, koska tässä sitä ei spoilattu. Sasu, lähetys alkaa olla hiljalleen purkissa. Paljon seuraajia tuolla. Mitä haluat heille sanoa tässä hetkessä? Kiva, kun jaksoit tulla kuuntelemaan mun hölmöjä juttuja ja tuon Inkin kanssa. Että kiva oli päästä mukaan ja paljon tsemppiä sinne nyt vielä. Että vaikka niitä rajoituksia vähän perutaan ja otetaan pois, niin olkaa varovaisia ja pitäkää hygienistä huolta ja muistakaa liikkua. Muistetaan liikkua. Kiitos paljon Sasu vierailusta ja ei muuta kuin kaikkea hyvää sinne Espanjaan ja perheen kanssa touhuamiseen. Kiitos paljon. Tosiaan, tässä oli tämän viikkoinen Studio 6. Seuraavan kerran ruudussa ensi keskiviikkona. Jälleen kello 6 silloin meillä aihe uusi. Nyt oikein hyvää illanjatkoa ja nähdään taas.